Joo, nyt sitä on sitten 2 viehettä vesillä ja käytössä on tietenkin, täytyy esitellä näitä kalavälineitä, eli Ambassadeur 6,5 tonninen C3 ja Abu Garcian avokelaa. Ja vieheenä käytän tällä hetkellä suosittuja ja tunnettuja suomalaisia Rapalan uistimia. Ei vielä vapise tuo vappu, mutta tämä mielenkiintoinen ilma jatkuu, eli tän laineita, isoja laineita. Hieno keli, ei voi muuta sanoa. Aurinko paistaa sieltä taivaalta. Ja yritän lähestyä tuolta lähellä olevaa heinikkoa, että sen jälkeen rupesi kolisemaan niitä vapojen värähdyksiä. Ei muuta kuin täytyy jatkaa tuolla. Oiva merkki. Sitten kalaa täytyy saada. Eli heippa!